Hei kaikille ja lämpimästi tervetuloa Työelämän tutkimusyhdistyksen järjestämän suomalaisen sopimisen kulttuurikeskustelutilaisuuteen. Nyt ensin meidän tilaisuuden aluksi varapuheenjohtaja Markku Siippola avaa lausumalla muutamia asioita tutkimuksensa pohjalta tästä nykytilanteesta ja sitten lähdetään keskusteluun. Ole hyvä, Markku. Tervetuloa minunkin puolestani. On tässä todella kiinnostavan aiheen äärellä suomalaisen sopimisen kulttuuritilaisuudessa. Mä otan ensin vähän tämmöisiä populistisia otoksia lehdistöstä ennen kuin menen tähän tutkimukseen. Minne katosi suomalainen sopimisen kulttuuri? Sopimisen kulttuuri on viime vuosina ollut muutoksessa. Sopimisen kulttuuri on palautettava. Sopimisen kulttuuri takaisin. Eli nämä on otteita lehdistöstä. Sopimisen kulttuurista on nyt puhuttu paljon tämän, uuden hallituksen työmarkkinapoliittisten uudistusten ja poliittisten lakkojen yhteydessä. Silti tätä termiä ei oikeastaan ole määritelty Suomen kontekstissa. Eli tässä on selvä puutos myöskin tutkimuksessa. Ja alan tutkimusten tuotoksissa termi loistaa poissaolollaan. Yksi myönteinen poikkeus löytyy kuitenkin, eli Jukka Ahtelan Joel Salmisen raportti TEMille määrittelee paikallisen sopimisen edellytykset seuraavasti. Sopimisen kulttuurin seuraavasti. Paikallisen sopimisen kulttuuri syntyy vastuullisesta työpaikan oman järjen käytöstä, luottamuksesta, yhteisestä ymmärryksestä, tasapainosta neuvotteluasemassa, realistisista tavoitteista ja aikataulusta, aidosta win-win-asetelmasta, jatkuvuuden turvaamisesta, avoimesta ja välittömästä viestinnästä, sopimista tukevien rakenteiden ylläpitämisestä ja neuvottelu- ja sopimusosaamisen ylläpidosta. Eli tällaisia edellytyksiä on paikallisella tasolla niin kuin sopimisen kulttuurille. Mutta sitten kun mennään valtakunnalliselle tasolle alakohtaiseen sopimiseen, niin kuin tällaista ei ole määritelmää mun mielestä tutkimuksessa ollut. Jonkinlaista sopimisen kulttuuria on kuitenkin ollut, koska se on palautettava tai saatava takaisin. No millaista tämä nostalginen sopimisen kulttuuri on ollut? Vai onko sitä ollut ollenkaan? Jos sitä ei ole niin kuin valtakunnallisella tasolla oikeastaan ollut, niin onko kyseessä ollut tähän asti vain jonkinlainen valtakamppailu tai nollasummapeli, jossa niin kuin tämmöistä win-win-asetelmaa ei ole ollut? Eli näiden pikkasen provokatiivisten kysymysten saattelemalla annan puheenvuoron tai vuoron teidän näille keskustelijoille. Olkaa hyvät ja toivotan antoisaa keskustelua ja myöskin ehkä vastauksia näihin kysymyksiin. Olkaa hyvät. Kiitos Markku. Ja tosiaan tämä tilaisuus syntyi siitä, että Työelämän tutkimusyhdistyksen hallituksessa ruvettiin miettimään sitä, että pitäisikö tätä vähän avata tätä, että mistä tässä on kysymys ja pitäisikö tätä keskustelua koittaa itse virittää ja näin sitten päädyttiin järjestämään tämä tilaisuus. Mutta lämpimästi tervetuloa kaikille osallistujille. Aloitettaisiko sellaisella kierroksella, että kaikki sanoo nimensä ja mistä tulevat, jotta sitten katsojille on selvää, että keitä meidän keskustelijat ovat. Eli tästä vaikka järjestyksessä, olkaa hyvät. Jarkko Ruohoniemi ja edustan Teknologiateollisuuden työnantajat ry:tä. Malin Gustafsson, toimitusjohtaja Equalitassa, tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusasiantuntijafirma. Harri Melin, sosiologian emeritusprofessori Tampereen yliopistosta. Maiju Vuokko, historian tutkija Helsingin yliopistosta. Merja Kauhanen, johtava tutkija Työn ja talouden tutkimuslaboresta. Näin. Tämä on meidän pistämätön asiantuntijaraatimme, joka nyt lähtee ruotimaan tätä vaikeaa kysymystä yhdessä meidän kanssamme. Eli lähdetään siitä, että mainitkaa yksi valitsemanne hyvä asia, tilanne, aika suomalaisessa sopimisessa. Itse olen ollut tässä sopija-osapuolena valtakunnallisissa sopimuksissa yli 20 vuotta. Ja kyllä mä pitäisin yhtenä hyvänä asiana sopimususkollisuutta. Voidaan luottaa Suomessa siihen, että kun sovitaan jotakin, siitä pidetään kiinni. Kiitos. No mun näkökulma on sitä, että mä työskentelen tosi paljon organisaation kulttuurin parissa.
joka tarkoittaa, että mitä ne sopimukset sitten tarkoittaa siellä käytännössä, että mitä se sitten on, mitä me tehdään tätä. Ja mä ehkä näen, että se paras aika on juuri nyt, tai että se tulee vaan parempi, että enemmän keskustelua, että miten me oikeasti toimitaan siellä, miten me rakentaa luottamusta, mitä on se avoin viestintä, että eikö enemmän kuin koskaan, eikö turvallisemman tilan periaatteita, kaikki tämmöisiä asioita, mikä sitten kun sopimukset on tehty, mutta sitten kun ne kuitenkin on siellä käytännössä. Ensimmäinen suomalainen työehtosopimus on solmittu noin 124 vuotta sitten ja siitä lähtien meillä on ollut eriasteisesti sopimisen kulttuuria ja musta se koko sopimisen aika on ollut hyvää aikaa Suomessa. Siinä on saavutettu aikamoisia yhteiskunnallisia uudistuksia ja sellaista hyvinvointivaltiota, jota meillä on ollut, niin ei olisi ilman työmarkkinaosapuolten välistä sopimista. Mä sanoisin itse asiassa myös, että paras aika on juuri nyt, mutta tutkijan ominaisuudessa, työmarkkinasuhteiden tutkijan ominaisuudessa, koska me eletään niin jännittäviä aikoja. Mannerlaatat on selkeästi liikahtelemassa, mitä tulee sopimiseen suomalaisilla työmarkkinoilla, ja se aiheuttaa tietenkin tarpeen selittää, että mitä on tapahtumassa, miksi on tapahtumassa ja mihin tästä mennään. Kansalaisena mua kyllä huolestuttaa. Joo, mä sanoisin yhden hyvän asian, eli musta on hyvä asia, erittäin hyvä asia se, että meillä edelleen on valtakunnalliset alakohtaiset työehtosopimukset. Niistä hyötyy sekä työntekijä että työnantaja. Eli tavallaan siis englanninkielessä termi on multi-employer bargaining, eli ammattiliitto neuvottelee useiden yritysten neuvotteluorganisaation kanssa. Se on tuottanut parempia työehtoja työehtosopimuksissa, valtakunnallisissa työehtosopimuksissa sovitaan paljon asioista, palkoista, työajoista, paljon muista työsuhteen ehdoista, jotka on parempia kuin lainsäädäntö. Se on hyödyntänyt siis sillä lailla tuomalla parempia ehtoja. Se on vahvistanut AY-liikkeen asemaa tämmöisessä neuvottelujärjestelmässä. Työnantajatkin hyötyy siitä tavallaan, että kun se antaa semmoista vakautta, kun tiedetään niistä ehdoista. Samalla myöskin sitten, että ei voida niillä työehtoja kurjistamalla ehkä saavuttaa semmoista kilpailuetua. Eli mä näen, että siinä on todella hyvä. Se on se tärkeä osa. Meillä on 2 portaisuutta tällä erää. Meillä on myös paikallista sopimusta, mutta se tärkein taso edelleen on tällä edelleen, vaikka tietyt tahot on irtautunut siitä, kuten metsäteollisuus. Okei. Kiitos. Teille tuli valtavasti hyviä asioita. Oli ehkä ilahduttava myös tämä, että paras aika on nyt, että tässä on myös paljon mahdollisuuksia. Mun täytyy todeta tähän, että mä puhuin yhden VTT:n tutkijan kanssa muutama päivä sitten, ja hän totesi, että esimerkiksi tällainen niin kuin teknologinen kehittyminen ja suomalainen teknologian hyödyntäminen on aina hyötynyt tästä kulttuurista, tästä sopimisen kulttuurista ja yhteistyön dialogin kulttuurista. Ja hän esitti huolensa siitä, että nyt tässä muutoksen keskellä, niin että tämä pysyisi tämä niin kuin hyvä dialogisuus ja sen miettiminen, että mitä tehdään yhdessä sen sijaan, että ajauduttaisiin sellaiseen polarisaatioon, että tässä on myös sellaisia niin kuin työn muutokseen liittyviä positiivisia asioita. No, mutta jos nyt te vähän osa teistä, joita tässä niin kuin sivusikin, mutta miten te luonnehtisitte nyt tätä sopimisen kulttuurin tilaa tänä päivänä? Miltä se nyt sitten näyttää? Siinä jo vähän, teistä osa sanoikin jotain, mutta jos pitää jotenkin tiivistää, niin missä nyt ollaan? Mä en tunnista sitä väitettä, mikä tässä on ilmassa, että meillä on niin kuin hukattu sopimisen kulttuuria, vaan se sopimisen kulttuuri on aina niiden osapuolten välistä yhteistoimintaa ja sitä kulttuuria, mikä ne osapuolet keskenään rakentaa. Esimerkiksi meillä teknologiateollisuuden toimialalla meidän sopimuskumppaneiden välillä on ihan hyvä sopimisen kulttuuri. Me ei olla hukattu sitä siitäkään huolimatta, että alalla on ollut näitä pitkiä työtaisteluita tässä talven aikana. Ne on kohdistunut poliittisiin asioihin. Toki ne kohdistuu aina sinne työpaikkaan, mutta meillä on siitä huolimatta hyvissä puheväleissä. Me valmistaudutaan yhdessä tulevaan sopimuskierrokseen. Ja mä näkisin niin, että mikä tässä tuli aikaisemmissa puheenvuoroissa jo esille, että tämä sopimisen kulttuuri on kehittynyt sen yli 100 vuoden aikana, mitä työehtosopimuksia on rakennettu. Se, että me ollaan yhä avoimemmassa ja yksilöllisemmässä maailmassa, niin se haastaa tietysti kulttuuria, mutta se kehittää sitä myöskin samalla. Koska me ollaan koko ajan sellaisessa niin kuin läpivalaisussa, ihmiset saa nopeasti tietoa ja se vaatii sitten meiltä sopia osapuolilta sen neuvottelun ja sopimisen yhteydessä
enemmän ja enemmän. Ja me rakennetaan sitä yhdessä sitä kulttuuria. Kiitos. Malin. No, mä näen sen myös nyt uudestaan tästä organisaation kulttuurin näkökulmasta, että mitä me ratkaisee erilaisia konflikteja yhdessä, jos meillä on meidän edustajat siellä työpaikalla ja mitä se tarkoittaa juuri nyt, kun väestö vähenee, me tarvitaan työntekijöitä, että miten muuttaako tämä myös millä tavalla me keskustellaan ja minkälaisia sopimuksia me tehdään ja myös se, että meidän työntekijät nykyään myös on paljon enemmän, siellä löytyy enemmän diversiteetti ja erilaisia, mitä sanotaan, tarpeita, toivomuksia, että mä näen, että täällä on aika paljon tulossa ja vaikka meillä on sitten nämä isot sopimukset, että mitä sitten työpaikat on tosi erilaisia sitten, vaikka ne voi olla sama alan sisällä ja miten se arkipäivä siellä oikeasti näyttää ja mitä tuntuu, että on reilu palkka tai reilu tapa olla siellä. Mä näen, että se on tosi kiinnostava tilanne, missä me ollaan, kun on enemmän tasolla, missä on paljon asioita, joka on liikkumassa. Ja siellä mä näen, että mikä se luottamus, kun me ratketetaan erilaisia konflikteja, mikä on se avoin viestintä, millä tavalla me jollain tavalla pystyy olla mukana näistä päätöstekoja. Ja mä näen se myös se, että jos ajatellaan sellaista demokratiaa, että se päätösteko on lähempänä ihmisiä, että ne tuntuu, että ne saa olla osana sitä, että on oikeasti kyse minusta. Siellä tietysti mä voin olla myös aika heikossa asemassa myös, mutta mä voin myös olla voimakas asemassa. No sopiminenhan on osa työmarkkinapolitiikan kokonaisuutta ja pitää muistaa, että se on ainoastaan yksi osa työmarkkinapolitiikan kokonaisuutta, että työmarkkinapolitiikkaa tehdään arjen käytännöissä ja sitä tehdään niin kuin instituutioissa. Ja tähän sopimiseen on aina liittynyt konflikteja ja se on aina ollut kamppailukysymys ja kamppailukysymykset on vaihdelleet ajassa ja niiden kärkevyys on vaihdellut ajassa ja tällä hetkellä ilmassa on selvästi merkkejä, että nyt ollaan niin kuin hallituksen toimesta sopimisen joitakin elementtejä muuttamassa. Mihin suuntaan se tulee sitten keikahtamaan tai kääntymään, niin sitä ei vielä osaa ennustaa, mutta sitä haluaisin korostaa, että kauhean kärjekkäänä näkyy, kun me sopimisesta ja sopimusjärjestelmästä keskustellaan aina se, joka tietysti on hirvittävän tärkeä, kamppailu palkasta ja kamppailu niin kuin työehtojen monista aspekteista, mutta tämän taakse kätkeytyy paljon sellaista arjen sopimista ja arjen neuvottelua, jotka koskettaa ihmisten työtä ja työn arkea ihan olennaisen tärkeästi. Ne voi koskee osaamisen kehittämistä, teknologian kehittämistä ja niin edelleen. Ja nämä tuppaa unohtumaan näissä tällaisissa kärjekkäissä tilanteissa, kun mietitään sitä, että mihin suuntaan tässä nyt ollaan oikein menossa. Sellainen pitkä linja tuntuu vähän niin kuin joskus olevan kateissa. Joo, tämä on ihan totta, että on sitä arkista sopimista ja siihen liittyvää sopimisen kulttuuria. Mä kommentoin nyt ehkä työmarkkinasuhteiden historian tutkijana nimenomaan siellä yhteiskunnan ylätasolla tai siinä perspektiivissä. Ja siinä on kyllä kieltämättä aika suurta dramatiikkaa tällä hetkellä ilmassa nimenomaan just näiden Orpon hallituksen työelämäuudistusten takia, mutta myös sen takia, että työnantajapuolella on jo pitkään ollut tämmöistä liikehdintää sen niin kutsutun koordinoidun hajauttamisen suuntaan, jossa periaatteessa sopimista halutaan viedä pois ehdottomasti keskusjärjestötasolta, mutta mielellään myös liitoilta eli paikalliselle tasolle. Ja samaan aikaan sitten kuitenkin noudatetaan tätä vientivetoista mallia johtotähtenä, eli ei mitään täydellistä vapautta kuitenkaan sinne paikallistasolle sit haluta antaa. Että tässä on myös niinku yksi tällainen kiinnostava ja vähän jännitteinen kehityskulku. Mutta siinähän ei ole mitään uutta. Tämä on 1980-luvulta lähtien ollut työnantajien tavoitteena, että mennään lähemmäs sitä sopimista sinne yritystasolle ja nyt me ollaan sitten päästy pikkuhiljaa siihen, että me ollaan liittotasolla, jossa delegoidaan tiettyjä asioita sinne yritystasolle. Toki metsäteollisuus siirtyi sitten kokonaan yrityskohtaisiin työehtosopimuksiin, mutta siis tämä trendi on pitkä ja nämä muutokset on aika hitaita vaan tällaisessa työmarkkinasopimisessa.
Ehdottomasti näin, eikä vientivetoisuudessakaan ole sinänsä mitään uutta, että se on ollut ajatuksena siellä pitkään kyllä. Tämähän on tämä työn perusasia, että hirveän harvat asiat oikeasti uusia, että näitä samoja keskusteluja on käyty. Nyt käydään vaan vähän eri raamissa ja niin kuin sanottu vähän eri sävyillä, mutta hienosti mielestäni kuvaatte kaikki samaa tilannetta. Merja vielä. Joo, mä näkisin kanssa, että kyllä tässä on tietysti tämmöistä jatkuvuutta tässä sopimisen kulttuurissa, että kyllä meillä edelleen, just kun mä puhuin näistä alakohtaisista valtakunnallisista työehtosopimuksista, niin kyllä niin siellä se järjestelmä vielä toimii, mutta totta kai tässä on ollut tämmöistä linjanvetoa ja murroskohtaa sillä lailla, että Suomessahan tietenkin tämä sopimusjärjestelmä muuttui sillä lailla, kun kokonaan luovuttiin keskitetyistä sopimuksista, sitten siirryttiin vain liittotason ja paikallisen tason sopimiseen. Ja tietenkin tässä on semmoista linjanvetoa, kuten tässä aikaisemmissa puheenvuorossa tuli esille, että työnantajapuolella niin kyllä on ollut niin kuin halukkuutta ajaa sitä paikallisen sopimisen roolin kasvattamista selkeästi. Ja tietenkin jotkut alat, jos kokonaan irtautuu sitten valtakunnallisten työehtosopimusten tekemisestä, niin se on aika iso semmoinen periaatteellinen muutos. Ja sitten yksi asia tietenkin, mikä tuli esille myöskin, on tämä, että tämä koordinaatio. Että aikaisemmin meillä tuli tupojen keskitettyjen sopimusten kautta sitä koordinaatiota, että näitä palkkavaateita koordinoitiin yhdistetysti sitten, keskitetysti sitten ja otettiin huomioon ehkä kaikki tämmöiset makrotaloudelliset tekijät, otettiin huomioon kilpailukyky ja niin edelleen. Sitten kun se taso hävisi, niin sen jälkeen tämä Suomen malli on ollut vähän hakusessa. Ja tämä nimenomaan, että Suomenkin on tätä vientivetosta mallia nimenomaan, että koordinaatio tuli sitä kautta, että ulkomaiset kilpailualtit, lähinnä teollisuusalat määritteli sitten tavallaan sen palkkanormin ja siitäkin on tullut kipuilua. Sopimisen kulttuuriin liittyy mun mielestä myös tämä kolmikanta-yhteistyö, mikä Suomessa on ollut, eli tavallaan niin on valtiovalta Suomessa on antanut myös sitten työmarkkinaosapuolille tavallaan yhdessä ollaan valmisteltu näitä isoja työmarkkinareformeja. Ja nyt tuntuu sitten, että tämä kolmikanta-yhteistyö, että se on ollut vähän hajoamassa tässä. Joo. Ja tavallaan, että sitä kautta, kun jos työmarkkinaosapuolet on ollut valmistelemassa näitä isoja reformeja, niin ne on ollut helpompi sitten tavallaan niillä on hankkia semmoista laajempaa hyväksyntää meillä. Ja tavallaan nyt tämä on sillä lailla, että onko tämä sillä lailla, että politiikka päättää, lopataan poliittisia päättäjiä, mutta sitten tavallaan niin tämä, että miten tämä yhteistyö toimii, niin musta tuntuu, että tällä hetkellä siinä on aika paljon skismaa. On ikään kuin vähän epäselvää, että miten tämä nyt sitten Kyllä. Että tässä on tietysti monenlaisia asioita. Niin. Tässä on tämmöistä murroskohtaa niin. Ollaan monessa, että mielenkiintoista nähdä, miten jatkuu. Mutta minusta teidän eri puheenvuorosta tulee hienosti esiin just nämä eri kulmat ja eri tasot. Mutta nyt pääsette vähän pureutumaan tähän, mitä Merja tässä jo vähän alkoi avaamaankin, että nyt jos ajatellaan, että valtakunnalliset neuvottelusuhteet, niitä voi kuvata sillä lailla, että ne on nyt vähän solmussa. Tai jos ei halua sanoa solmussa, niin ainakin niin kuin Merja sanoi, että on vähän tällaista hämmennystä, että onko tämä politiikkavetosta, mihin tämä nyt on tässä menossa, niin mistä se johtuu, että nyt ollaan solmussa ja mikä voisi ratkaista tämän solmun? Jokainen saa nyt esittää oman konstruktiivisen oman ehdotelmansa siitä, että mikä on ongelma ja miten tästä eteenpäin. No jos katsoo niin tällaista työehtoneuvottelujen ja sopimisen näkökulmasta, niin tässähän ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Nyt meillä on tapahtumassa tämmöinen evoluutio, niin kuin sanottiin, meillä ollaan murroskohdassa, kun ne vanhat tupomallit on hylätty, ja tupoissahan haasteena oli se, että meillä oli siellä tämmöisiä voima-akseleita, jotka ei niin kuin liittynyt niihin työehtojen sopimiseen. Siellä oli tämä SAK:n ja SDP:n voima-akseli, ja sitten samaan aikaan siellä oli MTK:n ja KEPUn voima-akseli, ja silloin puhuttiin niin kuin koko yhteiskuntaa koskevasta tällaista lähestulkoon sääntelytaloudessa elämisestä, jossa sitten niissä isossa pöydissä sovittiin siitä suurin piirtein, että mikä on kantohinta ja samaan aikaan sitten työn hinnasta ja niin edelleen. Ja nyt kun niistä tupoista on siirrytty pois, ollaan siirrytty sopiminen tälle sektorikohtaisesti liittotasolle, niin tämä koordinaatio on se haaste tässä kohdassa. Ruotsissahan se tapahtui niin päin, että siellä tehtiin ensin industriaavtal ja sen jälkeen sitten tavallaan sitä kautta koordinaatio tuli vientiteollisuuteen. Siinä on noin 19 allekirjoittajaa sen sopimuksessa tällä hetkellä ja sitten siellä on kuitenkin laajasti koko kenttä sitoutunut siihen viennin päänavaukseen. No meillä se on tehty niin, että me ollaan työnantajapuolella hoidettu koordinaatio oikeastaan niin kuin vuodesta 2017 lähtien sen viimeisen tupon, eli kiky-sopimuksen jälkeen. Ja se koordinaatio on meidän puolella pitänyt lähestulkoon täydellisesti. Ainoastaan se kuntasopimus
22 oli niin kuin poikkeus siitä meidän koordinaatiosta. Ja olen sitä mieltä, että tätä pitäisi tietysti kehittää yhdessä sopimalla, ja mehän yritettiinkin se tuossa ennen joulua. Ja nythän on sitten lainvalmistelu menossa tämän asian tiimoilta sen koordinaation varmistamiseksi. Mutta mä sanoisin, että tämä niin kuin kolmikantainen valmistelu, lainsäädäntövalmistelu, niin sehän toimii meillä edelleen. Se toimii paljon pidemmälle vietynä kuin mitä ILOn sopimukset esimerkiksi edellyttää. Me ollaan paljon pidemmällä siinä ihan samalla tavalla kuin muissakin Pohjoismaissa. Toki kaikkien Pohjoismaiden välillä on myöskin eroa näissä asioissa. Me emme ole monoliitti. Mutta mikä on nyt se ratkaisu, se dialogi, keskustelu, neuvottelu? Annetaan työmarkkinaosapuolten hoitaa työmarkkina-asioita ja annetaan hallituksen hoitaa hallituksen asioita. Se olisi niin kaikkein yksinkertaisimmin näin. Nyt tällä hetkellä kipuilu tapahtuu lähinnä siellä ammattiliittojen suunnasta, että he haluaisivat siihen pöytään, missä ennen oltiin se vanha tupopöytä. Sitä pöytää ei ole enää olemassa. Onko? Kiitos. Maali? No, tämä on vähän sen ulkopuolella mun oma asiantuntijuus, mutta mä kuitenkin haluan myös ehkä tuoda esille tätä yhdenvertaisuus ja myös, että mitä meidän työmarkkina tänään näyttää ja myös tämä, että kuka on ollut ne, joka on istunut siellä pöydällä ja mikä sukupuoli tai mikä etninen tausta niillä on ollut ja miten oikeasti juuri nyt on tapahtumassa. Mä näen myös, että haasteet on myös, että maailma on muuttumassa ja ehkä ne vanhat tavat, mitä on tehty, ehkä tarvitsee vähän semmoista uutta tuulia. Ja siellä on aina uhka tai mahdollisuus. Ja mä luulen, että on ihmisiä, joka ei ollut ääni samalla tavalla, ehkä on enemmän ääni tänään. Ja mä toivotaan myös, että meillä oli semmoisia keskusteluja, missä ei vaan mennä vanhan mallin mukaisesti, mutta myös katsotaan, minkälainen se työmarkkina näyttää tänään ja että mikä oikeasti olisi se paras, että nämä sopimukset oikeasti hyödyttää kaikille ja että ihmiset on mahdollisuus oikeasti elää sellainen elämä, missä ruoka saadaan pöydälle. Se on ehkä mun näkökulmasta tästä. Mä en vastaa ihan sun. Kyllä se vastaat, mutta mä ehkä vielä vähän painan sua siinä, tai painostan sua, että mikä sun mielestä olisi tähän solmutilanteeseen nyt ratkaisu? Sä kuitenkin aika paljon ratkaiset hankalia organisaatiotilanteita. Niin. Joo. Eikä mä jollain tavalla vähän samaa mieltä, että hallitus pitäisi hoida nämä asiat, mutta miten tämä työmarkkina ja mikä on se luottamusrakentaminen siellä ja mikä on ne konfliktit, mitä me oikeasti ollaan avoimia ja onko se vaan mi tai millä tavalla me on solidaarisia tai että jollain tavalla mikä tämä on tai että semmoinen itsekritiikki ehkä tarvitaan vähän enemmän, että muutumassa maailmassa ehkä. Mihin ollaan menossa ja mikä mun asema, mitä me tässä ajan? Pidänkö aina nyt kiinni siellä, missä aina on ollut ja tämä pitäisi jatkaa tai että miten me voi nähdä tätä Suomen tulevaisuus ja mikä hyöty, onko se, että kun me saadaan vähän enemmän, onko se silloin se parantaa tai jollain tavalla nämä asiat, eikö? Hyvä, kiitos. Harri. Jos katsotaan suomalaisen sopimisen tällaista pitkää linjaa, niin se mikä nyt on taustalla on tietysti 60-luvun lopulta alkanut pitkä tulopolitiikan kausi ja sen aikana rakentunut tämmöisen kolmikantaisen sopimisen järjestelmä, jossa ensimmäisessä vaiheessa keskitetyt tulopoliittiset sopimukset näyttelevät keskeisesti. Ja toki 89-luvullakin tehtiin liittokohtaisia sopimuksia, mutta sitten sen jälkeen ollaan pääsääntöisesti tehty liittokohtaisia sopimuksia. Ja 2000-luvun on ollut 2 keskitettyä sopimusta, jotka nekin on syntynyt enemmän tämmöisen poliittisen pakon ja painostuksen alla kuin työnantajajärjestöjen ja työntekijäjärjestöjen ikään kuin yhteistuumin. Ja tässä vanhassa mallissa hallitus on ollut jokseenkin, tai siis valtiovalta ja hallitus on ollut jokseenkin näyttäytynyt ulkopuolisena puolueettomana, tasapainottavana voimana. Ja nyt se, mikä on yksi tämän hetken solmun merkittävä seikka, kyllä on se, että hallitus on selvästi ottanut kantaa, että hallitus on lähtenyt lakisääteisesti pyrkimyksenä muuttaa sellaisia asioita, jotka on perinteisesti katsottu, että ne kuuluu niin kuin työmarkkinajärjestöjen sopimisen piiriin. Ja olen ihan samaa mieltä, että hallituksen pitäisi pysyä omalla tontilla ja työmarkkinajärjestöjen pitäisi pystyä ratkaisemaan tämä asia. Yksi sellainen seikka, mistä on minusta vähän keskusteltu, on se, että työnantajapuoli on pystynyt pitämään ja järjestää omat rivinsä hyvin tiukasti. Ja niin kuin sä mainitsit, niin työnantajien koordinaatio on pelannut jo pitkään. Ja se, mikä haittaa tietysti palkansaajapuolen toimintaa, on, että ammattijärjestöt ei kulje
yhtä jalkaa, vaan että siellä on selviä intressieroja SAK:n ja jonkin verran STTK:n välillä, mutta ennen kaikkea SAK ja Akavan välillä. Ja tämä AY-liikkeen tai niin kuin ammattijärjestöjen sisäinen ei eripuraisuus, vaan ihan selvästi niiden asema ja niiden jäsenistön erilaisiin asemaan liittyvät seikat on yksi seikka, joka kyllä on omia hankaloittaa tämän solmun aukaisemista. No, mutta entä se ratkaisu? Onko se, että kaikki pysyy siellä tontillaan ja työntekijäjärjestötkin laittaa rivinsä paremmin järjestykseen? Itse peräänkuulutan sitä, että työntekijäjärjestöt pitäisi pystyä parantaa omaa koordinaatiotaan samalla tavalla kuin mitä työnantajajärjestöt on tehneet. Mahtavaa. Mehän neuvotellaan tässä kohta ratkaisut. Ole hyvä. Joo, no siis jos tätä lähtee tätä suhteiden solmuun päätymistä ensin purkamaan. 80-luku tuli jo mainittua ja ehdottomasti siis työnantajapuolella on hirvittävä määrä tavoitteita, jotka on sieltä viimeistään 80-luvulta, jotka ei edennyt heidän kokemuksensa mukaan tai ole edenneet oikeastaan tähän päivään mennessä, joten siellä on kyllästytty siihen, että työmarkkinapöydissä neuvoteltaisiin nämä uudistukset, kun se ei kerta kaikkiaan ole tuottanut haluttua tulosta. Ja nyt sitten käytännössä hallitus tällä hetkellä ajaa monia näistä työnantajapuolelle tärkeistä tavoitteista, siis monelta osaa niin kuin vuosikymmeniä vanhoista tavoitteista, yrittää viedä niitä eteenpäin. Ja palkansaajapuoli on voinut oikeastaan vain protestoida, koska sen näkemyksiä ei nyt sitten tässä kohtaa oikein oteta huomioon. Mikä voisi tämän solmun avata? No tavallaan tietenkin joko kädenojennus hallitukselta tai työnantajapuolelta palkansaajapuolen suuntaan, mutta minkä ihmeen takia sieltä sellaista tehtäisiin, en oikein tiedä. Voisin sillä lailla lähteä edellisten kommentaattorien tai panelistien kelkkaan, että oikeastaan semmoinen vahvempi kaksikanta voisi olla se tulevaisuuden ratkaisu. Että hallitus pysyy lestissään, mutta myös niin kuin välttää härkkimistä niihin työmarkkina-asioihin enemmän. Ja että työmarkkinaosapuolet aidosti olisi vähän niin kuin tällaisella pohjoismaisemmalla linjalla kuin mitä tällä hetkellä. Että lähettäisiin semmoisen vahvemman kaksikannan varassa eteenpäin. Joo, no mä jaan sen näkemyksen kanssa, että mun mielestä tähän solmuun niin pitäisi ratkaisu löytyä niin kuin työmarkkinaosapuolten neuvotteluissa. Ja nyt tietenkin tässä, että valtiovalta aika voimakkaasti tullut väliin vähän niin kuin näihin, myöskin tähän on tekemässä tähän sopimusjärjestelmään liittyviä tämmöisiä reformeja, joilla voi olla merkitystä, että jos ajatellaan, niin kuin tässä on koko ajan puhuttu, että mennään pohjoismaiseen suuntaan, pohjoismainen malli ja niin edelleen. Mutta jos otetaan esimerkiksi Ruotsi tai muuta, niin eihän siellä nimenomaan valtiovalta ei puutu, vaan työmarkkinaosapuolet hoitaa keskenään. Ja Suomessa tätä skismaa nyt tietenkin, tässähän on monta asiaa, mutta tietenkin tämä vientivetoinen mallihan tässä on hiertänyt. Ja nyt ollaan siis tuomassa sitten tähän työrauhalainsäädäntöön tämä, että valtakunnan sovittelija ei voisi antaa korkeampia sovintoehdotuksia kuin mitä on tämä palkkanormi. Ja tavallaan, että tämä vientivetoinen mallikin, niin siinä mä oon samaa mieltä, että tässä voi olla erilaisia, siis työntekijäpuolen eri liitoilla ja muilla voi olla vähän erilaisia intressejä myöskin tässä mallissa ja niin edelleen. Mutta yksi tekijä, mikä siinä on, mikä esimerkiksi jos tulisi tämän lainsäädännön kautta, niin se olisi hirveän jäykistävä. Se tekisi hirveän vaikeaksi esimerkiksi naisvaltaisten alojen, julkisen sektorin alojen palkkakehitystä niin parantaa. Ja yksi, mikä tekijä tässä mallissa on myöskin ehkä, mikä hiertää, olisi, että se olisi kauhean jäykistävä. Että tämmöisessä mallissa jotain koordinaatiota tietenkin tutkimuskirjallisuuden mukaan tarvitaan, eli koordinaatiot, palkkavaateita koordinoidaan, niin se on tutkimusten mukaan niin hyvä myöskin työllisyydelle ja eriarvoisuudelle ja kehityksen kannalta hyvä asia, mutta tosiaan niin, tähän malliin pitäisi saada joustavuutta. Mutta kaiken kaikkiaan mä näkisin, että kyllä tässä mun mielestä, että tavallaan jos annettaisiin enemmänkin kuitenkin työmarkkinaosapuolten löytää se ratkaisu, että tähän ei tulisi tämä valtiovalta on ehkä sotkenut vielä ja vielä niin kuin
kärjistänyt ehkä tätä tilannetta. Saattaa olla, että nämä reformit, mitä sitä kautta on lähdetty ajamaan. Tässä on nyt tulee, ole hyvä, voit kommentoida. Ja voitte kommentoida myös toisiaan ne muutkin, jos haluatte, mutta minulta pitää kysyä lupaa. Sen verran tähän halusin kiinnittää huomiota, että meillähän ei ole olemassa mitään työmarkkinakonfliktia, vaan nyt meillä on tällä hetkellä konflikti siinä, että hallitus haluaa viedä tiettyjä reformeja eteenpäin. Yksittäiset kappaleet siellä reformissa eivät ole kauhean suuria, mutta tietenkin samaan aikaan siellä on siis sosiaaliturvaan, työlainsäädäntöön liittyviä yksittäisiä pieniä asioita, jotka on tietysti jotkut periaatteesta aika niin kuin isoja työnantajapuolelle, vaikka tämä työrauhan lisääminen, että poliittisten lakkojen rajaaminen. Meillä oli kuukauden satamat kiinni, mikä on aivan uskomaton menetys vientiteollisuudelle. Me ei edes pystytä laskemaan niitä menetyksiä, mitä sitä aiheutuu. Ja siis mietitään, että onko siellä niin kuin kohtuullista painostaa maan laillista hallitusta sillä, että aiheutetaan vahinkoa vientiteollisuudelle, niin kyllähän me totta kai tuomme sitä, että ne rajataan esimerkiksi siihen vuorokauteen, niin kuin se lakiesitys tällä hetkellä on. Paikallisessa sopimisessa, siellähän on nyt lakipaketti lausunnoilla ja siinä tapahtuu niin kuin periaatteessa iso muutos siinä, että järjestäytymättömät työnantajat voivat myöskin sopia samalla tavalla kuin järjestäytyneet poikkeuksia työehtosopimuksen, mutta työehtosopimuksen rajoissa, jolloin me sopijaosapuolet työnantajapuolella ja palkansaajapuolella yhdessä kuitenkin sovimme ne rajat, missä myöskin ne järjestäytymättömät voi siellä liikkua. Että nämä ei ole niin kuin kauhean isoja juttuja, mutta niistä tehdään suuria. Ja mä näkisin niin, että tämä murros tai tämä niin kuin konflikti tässä on nimenomaan tällainen poliittisen vallan konflikti, että tietyt ammattiliitot, SAK-johtoiset tai SAK-ammattiliitot haluaisivat sen valta-aseman takaisin, joka niissä vanhoissa tupoissa oli. Ja tässä on se murros, mikä Ruotsissa tapahtui 90-luvulla, kun siellä luovuttiin keskitetyistä ja solidaarisesta palkkapolitiikasta. Siinä meni vuosia sielläkin, että ne löysivät sitten sen balanssin ja tasapainon sen industriaavtaalin kautta ja sitten pikkuhiljaa se tasaantui. Me ollaan keskellä sitä prosessia ja toivottavasti me päästään yhdessä ammattiliittojen kanssa tässä eteenpäin. Hienoa, ja täältä tulee vielä kommentti lisää. No kyse ei välttämättä tietysti ole siitä, että SAK haluaa säilyttää jotain valta-asemia, vaan pitää muistaa se, että kun me mietitään työmarkkinasopimisen kokonaisuutta, niin esimerkiksi SAK-laiset liitot on vahvimmillaan liittokohtaisissa neuvotteluissa ja liittojen valta ja sitten ennen kaikkea tietysti työntekijöiden asema ohenee, mitä lähemmäs me tullaan työpaikkatasoa ja jotta SAK-laiset liitot pystyy jollakin tapaa turvaamaan jäsenistönsä tai kaikkein heikoimmassa neuvotteluasemassa olevan jäsenistönsä etuja, liitot tällä hetkellä katsoo, että liittokohtainen sopiminen on heidän näkökulmastaan se kaikkein järkevin tapa. Ja mitä lähemmäs me mennään niin kuin työpaikkakohtaista sopimista, sen heikommaksi AY-liikkeen vaikutusmahdollisuudet tulee. Ja paikallisen sopimisen lisäämisessä on kysymys nimenomaan tästä. Ja se, mistä SAK kantaa tietysti huolta, on luottamusmiesjärjestelmä, joka on samalla kysymys tietysti työmarkkinoilla valtakysymyksestä, mutta yhtä paljon se on myös kysymys siitä, että millä tavalla pystytään puolustamaan työntekijöiden etuja työpaikkatasolla. Nämä on aika monimutkaisia, tai siis hyvinkin monimutkaisia kysymyksiä. Nämä on hyvin monimutkaisia ja siinä mennään Malinin osaamisalueelle, koska siellä tulee se organisaatio ja miten sen organisaatiossa tätä asiaa tehdään, koska tämä edustuksellisuus tulee myöskin muuttumaan, järjestäytymisaste laskee ja niin edelleen, ja ihmiset on enemmän niin kuin yksilöllisiä, mutta samaan aikaan meillä on myöskin niin kuin edellytyksiä ja mahdollisuuksia. Toiset on voimakkaampia, toiset ei, mutta ne pääsee eteenpäin. No niin, ja nyt tässä kohtaa siirrytään seuraavaan kysymykseen, joka itse asiassa vähän käsitteleekin tätä, niin kuin tämä menee, te itse hoidatte, että mua ei oikeastaan tarvittaisi tähän, mutta mä nyt silti pidän tätä rajaa tässä. Eli seuraava kysymys on, että mitkä ovat sellaisia sopimisen alueita, joista tulisi neuvotella, mutta joita on tuotu vähän tai ei ollenkaan neuvottelupöytään. Eli nyt mentäisiin vähän enemmän juuri tähän, että mitä nyt sitten, kun tässä on puhuttu nyt tästä, että edelleenkin pitäisi sopia, mutta siitä pitäisi poistaa se poliittinen ehkä kärki niin. Ja palata siihen niin kuin kaksikannasta puhuttiin tässä, niin mistä nyt sitten, mistä tulisi neuvotella ja niitä on tuotu liian vähän tai ei ollenkaan neuvottelupöytään? Mä sanoisin niin, että silloin kun puhutaan työehtoneuvotteluista, niin silloin se on niiden alakohtaisten liittojen päätettävissä, että mitkä ovat siellä agendalla. Ja meillä ei ole ollut kyllä pulaa agendasta silloin, kun teollisuusliitto tai joku muu ammattiliitto tuo meille esityksiä pöytään, niin kyllä niitä riittää. Ja heillä on nyt prosessi siellä menossa tällä hetkellä syksyn neuvotteluja varten, että niin täytyy vaan muistaa, että
mikä pöytä on katettu. Siihen tulee kyllä agenda ja niitä asioita, mistä siellä neuvotellaan. Ja partit osaa sieltä valikoida sen, että mitkä on neuvottelun kohteena. Nyt täytyy muistaa se, että ei voida keksiä jotain sellaista pöytää, mitä ei ole katettu valmiiksi. Okei. Malin? No, mun mielestä tämä on vaikea kysymys, kun mä näen myös, että meillä on nämä valtasuhteet. Jos ajatellaan, täällä meillä on naisaloja, meillä on aloja, missä on paljon enemmän maahanmuuttajia. Ja meillä on kaikenlaista tämmöistä, mitä sanotaan, joka vaikuttaa. Että sitten kun me tulee sinne se paikan päälle myös, että mikä on meidän mahdollisuuksia myös tehdä tämmöisiä sopimuksia, että ei me on kaikki ihmiset samalla tavalla. Ja jos sä oot julkisella sektorilla, sulla on vähän erilainen asema kuin jos sä oot ei-julkinen sektorilla. Et mä näen, että täällä myös on paljon haasteita. Ei voi sanoa, että se on joku tietty tyyppi, mutta ehkä olla tiedossa sitä, että kaikilla ei ole sitä sama asema keskustella ja kuka on määritelty ja mikä raha siellä löytyy. Ja siellä meillä on hallitus, joka tietysti määrittelee, mikä julkisella sektorilla ja missä säästetään. Ja että vaikka me ollaan siellä markkinan puolella, mutta meillä kuitenkin on hallitus, joka on siellä, tai meillä on, jos se sitten on kunta, tai vaikka erotetaan nämä, ne on kuitenkin siellä yhdessä. Mä ehkä näen tätä myös, että miten me nähdään tätä myös, että nämä sopimukset kuitenkin ei ole samankaltaisia kaikille. Ja myös, jos me ajatellaan semmoisia pienyrittäjyys, missä sä oot pakotettu tulla yrittäjä, vaikka sä oot töissä isompi yrityksessä. Kaikenlaista tämmöisiä välimuotoja myös, joka heikottaa ihmisten asema myös ja ketkä me ollaan, joka ollaan siellä. Ja että ihmisten moninaisuus, jotkut vaan on parempi päällä istua siellä neuvottelussa ja tietysti kuka on siellä ja varmistamaan sitä, että meillä on reilu työelämä myös jatkossa. Eli niin kuin, että tässä pitäisi keskustella myös siitä, että miten turvataan ikään kuin kaikkien asemaa. Että myös heidän, jotka ei siinä ehkä neuvottelutilanteessa tai ole välttämättä edes tietoisia, mistä kaikesta voi neuvotella. Että tässähän on osa, miksi tämä tilaisuus on tässä, että me pohdittiin just sitä, että se sopimisen kulttuuri ja se sopiminen, niin se on aika varsinkin nuoremmille sukupolville, jos nyt vähän laajennetaan, niin usein aika hähmäinen käsite, että mistä sovitaan, mitä tämä tarkoittaa. Niin sillä lailla, jos olettaa, että kaikki pystyy neuvottelemaan oman työsopimuksen, niin se on aika iso oletus. Sitä varmaan ehkä haet tässä, että turvattaisiin niin kuin semmoinen yleinen niin kuin neuvottelu. Kun se on se, mitä me myös nähdään siellä työpaikalla, että ei kaikilla edes on tiedossa niiden omia oikeuksia ihan työpaikalla arkipäivässä, jos on ollut häirintää tai jos on erilaista syrjintää, jos ei sitä edes on selvä. Että se on jollain tavalla. Eli pelisäännöt pitäisi selvittää kaikille, ainakin vähintään. Hyvä, hienoa. Harri. Sanoitin, partit varmaan tuo asioita neuvottelupöytään ihan riittävästi, mutta mun oma ennuste siitä, että mitkä asiat tulee neuvotteluissa korostumaan lähikierrosten aikana, niin kuin nykyisellä presidentillä, mulla on 3 pointtia. Osaaminen, aika ja tasa-arvo, eli itse uskon niin, että raha on aina tärkeä, mutta monissa neuvottelupöydissä rahan merkitys tulee vähenemään. Samaan aikaan keskustellaan yhä enemmän osaamisen kehittämisestä, osaamisen päivittämisestä ja osaamisen turvaamisesta. Työajasta ja elinkaaren mittaisesta työajasta tulee kova neuvottelukysymys. Rahaa me saadaan tehtyä lisää, mutta aikaa ei kukaan saa tehtyä lisää. Ja ajasta tulee kovat kamppailu. Ajasta tullaan käymään kova kamppailu. Ja 3, joka liittyy tietysti rahaan, on myös kysymys tasa-arvosta. Ja silloin tällä viittaan sukupuolten väliseen tasa-arvoon palkkauksessa, työoloissa ja työehdoissa, ikään liittyviä kysymyksiä sekä maahanmuuttajien asemaa. Ja nämä on ne, joista tullaan tulevaisuuden pöydissä varmaan keskustelemaan yhä enemmän ja enemmän. Kiitos. Joo, mun vastaukseen sisältyviä oleellisia pointteja on paljon jo tullut, mutta ihan selvästikään sen vanhan sopimisen järjestelmän niin kuin puitteissa ei ole pystytty kaikkia asioita millään lailla käsittelemään, jotka on tällä hetkellä oleellisia. Että sen katveeseen on jäänyt just
muun muassa maahanmuuttajataustaiset työntekijät, erilaisissa epätyypillisissä työsuhteissa työskentelevät alustatalouden työntekijät, joita ei oikeastaan edes työntekijöiksi voi niin kuin tässä työmarkkinamielessä kutsua, koska he on aika lailla itsensä työllistäjiä, pienyrittäjät ja tosiaan nuoret tuli tuossa kanssa mainittua. Että kaikki sellaisia henkilöitä, jotka oikeastaan myös AY-liikkeen pitäisi pystyä paremmin tavoittamaan, jos sitten haluttaisiin semmoinen todella toimiva kaksikanta saada aikaiseksi, joka pystyy huolehtimaan paremmin kaikkien asemasta työmarkkinoilla. Joo. Kiitos. Joo, jos mä jatkan tästä, niin tosiaan niin mäkin uskon, että tosiaan siinä on eroja, että mitä alakohtaisissa työehtosopimuksissa niin sovitaan, että varmaan sieltä löytyy sitten alakohtaisia spesifejä asioita, mitä halutaan nostaa aina pöydälle, koska sehän on niin laaja se kenttä, niin ne asiat ei voi olla aina samanlaisia. Ja tosiaan me tiedetään, että Suomessa työehtosopimuksissa niin sovitaan palkkojen ja työaikojen lisäksi todella paljon monenlaisista työsuhteen ehdoista. Ja tosiaan, että jos miettii sitten, että mitä asioita siellä ei ole, että yleensähän on yli 100-sivuisia nämä työehtosopimukset, jossa luet jonkun alakohtaisia työehtosopimuksia, siellä on vaikka minkälaisia asioita nostettu esille, mutta itsekin mietin sitä, että miten että varmaan siihen on jo kiinnitetty monessa työehtosopimuksessa nimenomaan just ehkä tämä sukupuolten välinen tasa-arvo ja miten siellä, onko siellä enää, löytyykö työehtosopimuksista esimerkiksi sellaisia asioita, jotka niin voi asettaa sukupuolet eriarvoiseen asemaan. Minusta tuntuu, että siinä on tehty paljon edistystä kyllä jo vuosien saatossa, mutta tosiaan vaikea sanoa. Mutta mun mielestä on tärkeää myös huomioida se, että suomalaisessa työehtosopimuksessa niin tällä hetkellä vielä kuitenkin meillä on nämä valtakunnalliset työehtosopimukset sitten esimerkiksi määrittelee, sit jos mennään sinne paikalliselle tasolle sopimaan, niin niissähän on eroja sitten, että mitä sitten paikallisella tasolla mistä asioista voidaan sopia. Ja sitten joillakin aloilla esimerkiksi otetaan vaikka tämmöinen palveluala, vaikka hotelli- ja majoitus, hotelli- ja ravintola-ala, jossa niin se yrityskenttä on hyvin pirstaleinen, siellä on paljon pieniä yrityksiä ja muuta, niin ei välttämättä, että kaikilla esimerkiksi sen alan työehtosopimuksessa niin palkoista sovitaan valtakunnallisessa työehtosopimuksessa. Niistä ei neuvotella paikallisesti, mutta se rumpa voi olla, että se johtuu siitä hyvin pirstaleisesta, hajautuneesta kentästä, että siellä ei välttämättä kummallakaan osapuolella ole intressejä lähteä neuvottelemaan. Että täytyy muistaa aina, että mistä neuvotellaan, mutta millä tasolla neuvotellaan. Sitten toinen iso tärkeä kysymys, mistä nyt sitten hallituksen uudistusten jälkeenkin voidaan keskustella, että kuka sitten neuvottelee eri tasoilla, että kuka siellä paikallisella tasolla on palkansaajien edustajana, että onko se luottamusmies, jolla on sitä AY-liikkeen tuki ja osaaminen ja tämmöiset osaamispuoli on jo kunnossa, että mikä se tavallaan on sitten, että sillä on aika isoja sillä on tosi iso merkitys myös. Kyllä. Kiitos. Täällä tehdään kiivasti muistiinpanoja. Näyttää siltä, että mutta mielestäni teillä on aika paljon yksimielisyyttä kyllä näissä pointeissa. Mutta jos nyt ajatellaan, tässä te olette nostaneet kaikki esiin tätä, niin kuin Harrille tuli 3 pointilla hienosti tämä tasa-arvo, vähän niin kuin muuttuva työ, tässä on erilaiset työsuhteet. Eli kenttä on myös paljon pirstaleisempi, että ei voi puhua enää sellaista, että kaikki on työsuhteessa ja sitten neuvotellaan, vaan on tosi erilaisia työsuhteita. Ja ajatellaan tätä työn tulevaisuutta, joka näyttää siltä, että se pirstaloituu entisestään eri tavoin ja muuttuu toisenlaiseksi. Niin mikä teistä nyt sitten on suomalaisen sopimisen kulttuurin tulevaisuus? Millä tavalla tämä ratkaistaan? Nyt pääsette lausumaan. No siis kyllä mä toivon, että suomalaisen sopimisen kulttuuri rakentuu edelleenkin niihin luottamukseen ja siihen sopimususkollisuuteen ja tämmöisiin sopimisen peruselementteihin. Ja sitten millä tavalla tämä niin kuin työehtosopiminen etenee, niin tällainen evoluutio, joka nyt sitten tästä pikkuhiljaa tapahtuu, niin päästään jollakin tavalla sopimaan siitä työmarkkinamallista jollakin aikataululla. Meillä on kuitenkin keskusteluja senkin jälkeen, jos se lailla säädetään niin valtakunnansovittelijan ja sovintolautakunnan roolista, niin erityisesti sen jälkeen meillä on tarvetta sitten kaksikantaisesti päästä jonkinlaiseen konsensukseen asiasta. Minkälaisella porukalla, niin sitä en lähde tässä nyt ennakoimaan, vaan kyllä siinä täytyy olla keskeisiä työmarkkinatoimijoita sitten mukana, kun sitä asiaa tehdään.
keskusjärjestöjä siinä ei tarvita, koska he eivät tällä hetkellä tee työmarkkinasopimuksia. Ja entäs sitten, onko kantaa siihen, että millä tavalla tätä pirstaleisuutta ja näitä erilaisia ryhmiä, joita nyt ei AY-liikekään ole tavoittanut, niin kuka heitä edustaa, millä tavalla tätä turvataan, tätä tilannetta? No nyt on ehkä rohkeaa sanoa, että AY-liike ei tavoita. Tietysti on eri aloja, joissa eri tavoin on järjestäytymisastetta ja eri tavoin sitten AY-liike tavoittaa niitä. Esimerkiksi meidän niin kuin teknologia-aloilla meillä on työpaikkoja, joissa on kymmeniä kansallisuuksia ja siellä on työehtosopimuksessa huomioidaan asioita ja yhdessä sitten tehdään ammattiliittojen kanssa työtä myöskin sitten näin tasa-arvon eteen ja niin edelleen. Että kyllä tämä niin kuin myöskin kehitystä tapahtuu tässä inklusiivisuudessa ja näiden erilaisten ryhmien huomioon ottamisessa ja kyllä siinä aktiivisia on kummatkin osapuolet, sekä työnantajat että palkansaajat. Okay. Eli näillä 2 kannalla tämä järjestetään ja heikommatkin turvataan. No, tässä roolissa täytyy näin sanoa. Joo, se on ihan ok. Tässä haetaan nyt tällaista niin kuin loppukaneettia. Ole hyvä, Malin. No, mä haluan nähdä enemmän aktiivisuus siellä työnantajapuolella myös, että mitä se tarkoittaa sitten, kun meillä on niitä sopimuksia, että mitä ne tarkoittaa siellä käytännössä ja siellä arkipäivässä, siellä työpaikassa. Että vaikka meillä sitten on, nyt me ehkä puhutaan tästä, että mikä on se raha ja se esimerkiksi mikä palkka saadaan, mutta mä myös näen sitä, että mun työssä, että ihmiset ei edes ole valmiina jäädä siellä työpaikalla, vaikka niillä on hyvä työaika, hyvä palkka, kaikki näistä asioista, jos työnantaja ei oikeasti huolittaa sitä työyhteisöä, missä on siellä, ei ota sitä vastuuta. Ja mä näen, että joskus tarvitaan olla sellaisia aikoja, missä on vaikeampi saada työntekijöitä, että se pakottaa myös työnantajat myös miettiä näistä asioista, että tietysti se on tosi tärkeää, että mulla on se riittävä raha, että mä pystyn maksamaan vuokraa tai taloja ja kaikki nämä perusasiat, mutta myös se, että meillä on semmoinen kestävä työhyvinvointi tai semmoinen, että me jaksa olla työssä, että meillä on semmoinen ilmapiiri siellä, että tutkimus myös osoittaa sitä, että se tulee joku raja myös, missä esimerkiksi palkka ja aika, se ei ole väliä sitten, että me haluan, että me on niin paljon siellä työpaikassa, että meidän täytyy olla semmoisia työsopimuksia siellä arkipäivässä, että me tunne olevansa turvallisia, että me voi kehittää, että on semmoinen ilmapiiri ja se on ehkä sitä, mitä mä nyt ajattelen tulevaisuudessa, että joskus täytyy tulla semmoisia pakoteita, että nyt, että kun työelämä näyttää eri lailla, että siellä on nämä piiristeleet tai kaikki nämä, ja sitten myös meidän väestö näyttää erilaista. Että mä jollain tavalla toivon nyt, että katsotaan, että mitä on kestävä tulevaisuuteen. Ja täällä mä näen, että työnantaja on se, mikä on tosi iso vastuu hoitaa sitä, että oma yritys oikeasti on tulevaisuudessa myös. Eli täytyy niin kuin jatkossa neuvotella ja sopia myös siitä inhimillisestä kestävyydestä. Todella. Se on. Kyllä, mä oon kyllä samaa mieltä tästä. Joo. Harri. Malin nosti kyllä tämän kestävän työn ja kestävän tulevaisuuden esiin, joka on tietysti koko ihmiskunnan kysymys. Se ei ole pelkästään suomalaisen työn ja suomalaisten työpaikkojen kysymys, mutta meidän paneeli tai meidän keskustelu ei siihen nyt ulottu. Se, mikä näyttäisi vääjäämättömältä selvää on, että Suomessa tullaan siirtymään lähivuosien aikana sellaiseen tilanteeseen, jossa meillä on pulaa työvoimasta, pulaa ennen kaikkea osaavasta työvoimasta, mutta pulaa myöskin muusta työvoimasta. Ja siinä kohtaa kyllä katse kääntyy aika paljon työnantajiin, koska työnantaja tulee omilla ratkaisuillaan vaikuttaa siihen, että kuinka yritykset ja julkinen sektori pystyy rekrytoimaan väkeä niihin tehtäviin, joita meillä on auki ja joihin tarvitaan ihmisiä. Ja tämä tulee muuttaa mun mielestään kyllä niin kuin myöskin sopimisen käytäntöjä ja niin kuin tämmöinen dialogisempi ja vastavuoroisempi ote tulee mun mielestä lisääntymään jotenkin. Ei se kamppailutta tule lisääntymään, mutta itse ennakoin kyllä, että tässä tullaan näkemään aikamoinen murros vielä työmarkkinoilla ja sopimisessa. Mä oon unohtanut sanoa, kun mä sanoin, että ensimmäinen sopimus solmittiin 124 vuotta sitten. Maaliskuussa 1924 eduskunta hyväksyi työehtosopimuslain. Meillä on 100 vuotta ollut sopimisen kulttuuria lainsäädännöllisesti
niin kuin ohjattuna. Joskaan se ei kyllä laajemmin lyönyt läpi ennen kuin toisen maailmansodan jälkeen, mutta ei nyt takerrota sivuseikkoihin. Kannata takerrota. Mä itse asiassa ottaisin tämmöisen vähän välikommenttina sekä Malinin että Harrin aiempiin puheenvuoroihin, niin jos mietitään esimerkiksi työvoimapulaa sote-alalla, niin mä haluaisin nähdä semmoisen raikkaan avauksen, että sitä pyrittäisiin korjaamaan paremmilla palkoilla, eikä sillä, että koulutetaan lisää ihmisiä. Se voi olla tarpeellinen osa ongelmanratkaisua myös, ei siinä mitään. Tai sitten se, että madalletaan pätevyysvaatimuksia, mitä myös niin kuin nähdään ratkaisukeinoina, mikä on täysin kummallista. Entäpä jos vaikka kokeiltaisiin sitä, että maksetaan asianmukainen palkka. No joo, sitten tähän tulevaisuihden ennustamiseen, jota historian tutkija aina inhoaa. Lykätään tosi paljon enemmän. Tutkijat inhoista. Mutta erityisesti ehkä historioitsija ennustaa todella paljon mieluummin menneisyyttä. Se on hirveän paljon helpompaa, kannattaa kokeilla. Mutta jos nyt pakko näitä skenaarioita, ja mä lähden nyt kuitenkin siitä väitteestä, että meillä on jännitteinen tilanne työmarkkinapolitiikassa valtakunnan tasolla, vaikka siellä alemmalla tasolla on paljon rakentavaa yhteistyötä ja sen merkitys on hirvittävän suuri, mutta meillä on joka tapauksessa skismaa selvästikin näiden niin kuin valtakunnan tason eri työmarkkinaosapuolten edustajien välillä ja tavoitteen asetteluissa. Mitä voi tapahtua? Mulla on myös 3 pointtia. No, yksi mahdollisuus on se, että tämä tilanne lässähtää, hallituksen reformit viedään läpi ja tilanne laukee. Palataan semmoiseen business as usual -meininkiin. Sitten voi olla, että päädytään entistä jännitteisempään tilanteeseen. Tulevilla työmarkkinakierroksilla saatetaan nähdä työtaisteluita enemmän. Voi olla, että palkansaajapuolelle on jäänyt hampaankoloon erilaisia asioita tästä hallituksen uudistuspaketista, joka saattaa sitten läikkyä sinne neuvottelukierroksille kyllä myös. Näistä mä en tiedä, jää nähtäväksi. Voi myös tavallaan molemmatkin voi tapahtua vähän sitten riippuen alasta. Ja tästä tullaan ehkä siihen 3. pointtiin, joka on todennäköinen skenaario mun nähdäkseni, eli työmarkkinoiden polarisoituminen siinä mielessä, että siellä palkansaajapuolella aletaan nähdä entistä enemmän sitä, että siellä on hyväosaisia ja huono-osaisia palkansaajia, joista osalla on neuvotteluvoimaa ja vipuvartta kammeta omia työehtojaan, oli ne sitten palkkaa tai muuta työnteon ehtoja niin paremmaksi, ja sitten on niitä, jotka ei ole niin hyvässä asemassa, joilla sitä neuvotteluvoimaa ei samalla lailla ole. Että semmoinen skenaario on myös mun nähdäkseni ihan mahdollinen. Kiitos. Joo, eli tästä voisinkin jatkaa just tästä, että onko neuvotteluvoimaa vai ei, mutta sillä lailla, että hyvä osaisilla, huono osaisilla. Mutta mä näkisin kuitenkin, että yksi tärkeä tekijä on kuitenkin tämä työehtosopimusten kattavuus. Että kuinka hyvin ne kattaa. Kuitenkin nämä työehtosopimukset, valtakunnalliset, ne määrittelee ne minimiehdot, joita huonommista ehdoista ei voi sopia yleensä. Ja sillä lailla, että nehän suojaa myös niitä heikommassa asemassa olevia työmarkkinoilla. Mun mielestä yksi tärkeä tekijä on tässä, siis kun miettii tätä suomalaista sopimusjärjestelmäkenttää, on kuitenkin, että kuinka hyvin me sitten saadaan tämä työehtosopimusten korkea kattavuus on tärkeä elementti. Siihen vaikuttaa sitten myöskin, no onko meillä vielä jatkossa yleissitovuus voimassa, ja siitä sitten tullaan myöskin, että yksi iso tekijä on myöskin se, että kuinka sitten työnantaja- ja työntekijäpuolen järjestäytymisasteetkin kehittyy. Että sillä on merkitystä myös sitten tähän yleissitovuuskenttään. Ja sitten jos me ajatellaan tätä kehitystä, että on voimakasta työntöä, että lisätään sen paikallisen sopimisen merkitystä, mutta tavallaan, niin kuin, mitä muissa Pohjoismaissakin on tapahtunut, tavallaan, että sillä on merkitystä tutkimusten mukaan, että onko se organisoitua hajauttamista, organized decentralization vai ei. Eli tavallaan tapahtuuko se tavallaan sen nykyisen työehtosopimusjärjestelmän niin kuin sisällä tai piirissä. Eli tavallaan niin, tutkimusten mukaan se,
jos se on tämmöistä organisoitua, niin ne tulemat eriarvoisuusnäkökulmasta, työntekijöiden etujen näkökulmasta, monesta eri näkökulmasta, niin ne tulemat on ollut paljon parempia. Et mun mielestä tässä on paljon asioita tietenkin, ja tietysti varmaan nähdään, niin nyt seuraavilla neuvottelukierroksilla nähdään kipuilua tietenkin näistä hallituksen paketeista, en yhtään epäile. Ehkä sitten vielä semmoinen kommentti tästä, kun oli, että kuinka nämä tavallaan, että kuinka työehtosopimuksessa ajetaan, onko semmoisia ryhmiä, joiden etuja ei ajeta. Oli nämä epätyypilliset työsuhteet. Mutta mun mielestä mä näkisin, että siinä suhteessakin varmaan on tehtävää, mutta se on kyllä, sitä on kuitenkin jo pystytty paljon kehittämään. Että kyllä mä näkisin, että tiettyjen alojen, jos on paljon tehdään vaikka osa-aikatyötä, vaikka pamilaisia aloja ja muuta, niin kyllä siellä on yritetty sit saada niin kokoaikatyöntekijöitä ja osa-aikatyöntekijöitä, niin että ne olisi enemmän samanarvoisessa asemassa, että ei tulisi tämmöistä, että mun mielestä, että totta kai siihen täytyy kiinnittää huomiota. Sitten iso kysymys on myöskin sitten, että jos meillä työmarkkinoilla, niin meillä on palkansaaja-asema on kuitenkin se isoin, että ihmiset tekee paljon työtä palkansaaja-asemassa, mutta sitten on itsensä työllistäjiä ja kaikkia alustatyöntekijöitä ja muuta. Että tavallaan on keskusteltu paljon, että miten sitten jotkut, jotka ei ole ihan, voi olla vaikka näennäisyrittäjä tai niin edelleen, että miten heidän etujaan sitten ajetaan. Että ne on semmoisia isoja kysymyksiä. Mutta kuitenkin tässä pohjoismaisessa mallissa niin tämä tämmöinen tavallaan koordinoitu tämmöinen työehtosopimusjärjestelmä tai kollektiivinen työehtosopimusjärjestelmä, se on yksi niistä keskeisistä pilareista muissakin Pohjoismaissa. Mä näkisin, että siitä kannattaisi Suomessakin pitää kiinni. Kiitos. Onko panelisteilla vielä jotain loppukommentteja, joita haluaisitte esittää? Että olisi vielä yksi nopea kierros mahdollista. Jos haluaa jotain lausua, mutta ei ole pakko tai kommentoida vielä. Mä olen ihan samaa mieltä Merjan kanssa tuosta organisoidusta hajauttamisesta, että sen täytyy tietyllä tavalla tukeutua tähän työehtosopimiseen, työehtojärjestelmään. Silloin se toimii hyvällä mallilla ja mä näkisin tämän tulevaisuuden, että se kyllä tulee myöskin niin tapahtumaan, koska vaikka järjestäytymisaste laskisikin työntekijäpuolella, niin kuin se trendi näyttää olevan, niin siellä kuitenkin on voimakkaita ammattiliittoja, jotka pystyy huolehtimaan siitä, että TESeillä on riittävä kattavuus. Meillä kaikki kantaa huolta kansainvälisestä kilpailukyvystä. Jos katsotaan vertailevaa tutkimusta, niin kaikkein parhaiten on kansainvälisessä kilpailussa pärjänneet sellaiset maat, joissa on suhteellisen koordinoidut työmarkkinaneuvottelut ja kattavat sopimusjärjestelmät. Niin, mä kommentoin vielä sen verran, että meillä on aika paljon varmaan sellaista, missä sopimista ei mitään. Sopimista tarvitaan ja jonkun verran, tai varmaan aika paljonkin on käsittääkseni just yhteistyötä vaikka siinä, että miten tämmöistä vihreätä siirtymää toteutettaisiin. Kyllä. Oikeudenmukaisesti ja tasapuolisesti, että tämmöisiä haasteita, joihin mä toivon, että on myös sit sellainen vahva sopimisen kulttuuri, jonka avulla viedä asioita eteenpäin positiiviseen suuntaan meille kaikille. Niin kuin on tähänkin asti pystytty, niinpä. No niin, nyt voidaankin sitten sanoa kiitos kameroille ja sulkea ne ja jatketaan keskustelua täällä huoneessa olevan yleisön kanssa. Mutta ehkä aplodit panelisteille. Hyvää työtä kaikki. Erinomaista sopimisen kulttuuria tässä keskustelussa. Kiitos.